No niin, lauantai-iltaa Pielaveltä. Sauna lämpiämässä, kalsarikävelyä tässä harrasta. Kello 19 ihan justiin lopetin tuossa, laitoin nuo lumiesteet vielä tuonne ja harjapellit. Kyösti oli siinä tänään ja eilen pari tuntia saattiin tämä lape lyötyä parissa tunnissa pellit tänään. Sitten tietysti meni kauemmin, kun oli kaikki nuo päätypellit ja sitten siinä on ovi asennettu ja ikkunatkin on asennettu ja uretaan nyt välissä. Näitä ei ole vaan vielä leikelty näitä ikkunoita aukkoja, että ne näyttää raukan nysältä. Tai leikkää siitä välittäkö. Sisältäs on valmis kanssa, se on pakkeloitu ja maalattu. Joku laatat lattiaa ja sähkömies käy tuossa joku päivä ja kourut vielä laitetaan vaimon kanssa siinä paikolle nuo kourut. Sääskiä hirveästi lauantai-illassa. Ihan mahoton. Näkyykö se tuommoinen, se on tieltä kantilta. Joo, tosiaan sääskiä on hirveästi lauantai-illassa tässä. Lämmin päivä ja mahoton lämmin, okei, hiki ja pukkasi. Kova homma on. Kattohommat ja pellin laitto vaan semmoista rysyämistä kyllä. Ja sitten varsin nyt tuolla tuo harjan kanssa niin omaan teutarointiin. Ei ole tosiaan mitään muuta kuin smyykit ja nosto-ovi, sekin on tuossa tuo nosto-ovi. Samalla niin tuommoinen harma ja laatat lattiaan ja sähkäri tekee omaa hommansa, niin syttyy valot. Ja sitten vähän tätä pihahommaa. Siihen rekkalasti tuli mursketta tai tuommoista kallion 0-16 myös joita, niin se nyt ollaan siihen levitelty ja alkaa muottoutua. Tuohon sitten tulee muutama joku pihla ja ohoja. Mahtavaa tyynikeli kyllä on kerta kaikki. Täällä päästä sauna. Saunan pessään puuta. On kyllä jännä tänä lokakuussa vielä tämmönen lämpöaalto, vaikkahan se tästä ruppe kylmenemään. Tähän pitäisi vielä tehdä vähän rappuset joskus tuota. Kyllä tänne tämmönen hyväjalkainen pääsee, mutta kun hienot värit. Sieltä lähti sorsa. Se orsa päätti, että nyt tuli puutukkuri laiturille, että se värit on niinku meikäläisen naamassa. Kaikki värit tuolla näkyy. Tämmöstä täällä ja puutukkurilla kai jatkuu siellä vielä säkäpäivät ja yritämme ja yrittävät parhaansa siellä toimia ja laitella sitten ensi viikon jossain vaiheessa minäkin olen siellä sitten paikan päällä. Joo, näkemiin.